saatkin täällä vielä. Hyvä. Nimittäin paikka on sun. Sä olet varmaan ulos firmasta ja rattakas. En. Syytä vaan ittees, kun menit rakentelemaan mielessäsi tollasia pilvilinnoja. Miten sä kehtaat kohdella ihmisiä näin? Sä et varmaan tekis sitä ihan hyvää hyvyyttä. Sä saat kaiken kunnian. C-More alkuperäissarja Rantabaari. Maanantaista perjantaihin 3:00 MTV Katsomossa ja MTV Subilla. Katso kaikki kaudet C-Moressa.